Räjätetään tähän heti rengas. Noniin. Nyt on hyvä, nyt on hyvä. No niin. Paljon paine kunnosta. Tuota kun uskoa putkeen. Not in your head, but it's in your heart. Together we are heading for the brand new start. It's all or nothing, baby, I need a clue. What can I do for you? Get me going, get me dancing. That's all I need. Get me going, get me grooving, get me moving. That's all I want. Baby, can you feel it? We are flush of pounds. So tell me just once, better tell me twice. Baby, what you gonna do? I need your advice. Baby, I want it. Do you want it too? What can I do for you? Get me going, get me dancing. That's all I need. Just get me going. I wanna get some kicks. I wanna love some freaks. That's all I want. Oh, get me grooving, get me moving. That's all I need. Just get me going and make me feel alright and take me through the night. That's all I want. Täällä on Tursan natiivi paikalla. Mies, joka näkee ensimmäistä kertaa vettä, paitsi satavaa vettä, ja muun muassa pyörän, siis polkupyörä. Tursassa ei pyörää vielä keksitty. No siis sanotaan, että kerron nyt lähinnä faktoja tässä, mutta tietysti kaikki kuulijat ja katselijat ymmärtävät sen, että Tursassa ollaan vähän jäljellä. Jälkeen jäljellä. Joo. What's on your mind, and I want you to leave all the troubles behind. Baby, what do I do? Baby, what do I know? Whatever you may do, I will do it with you. It's not in your head, but it's in your heart. Together we are heading for a brand new start. It's all or nothing, baby, I need a clue. What can I do for you? Get me going, get me dancing. That's all I need. Just get me going. I wanna get some kicks. I wanna love some freaks. That's all I want. Oh, get me going, get me moving. That's all I need. Just get me going and make me feel alright and take me through the night. That's all I want. Get me Mistä tässä on kyse? Sanotaanko, että kyseet on allaspileet 09. Niin. Niemisen ja Litmasen keikalla toi Nieminen kertoi semmosen vitsin välispiikin aikana, että kuva on lähellä. Mitä ero on 20-tyräisellä kammelilla ja 20-tyräisellä kammelilla? Tässä vaikka. Ei mitään. No, toisella on 20 tyrää ja toisella on 20 tyrää. En ymmärtänyt. Jaa, no. Pieleen meni. Otetaan turpaa. Ei voi. Jaha. Se on lähempänä taas, kun kukaan uskaltaa edes toivoa. Mistähän mahtaa olla kyse? Siitä perinteestä ollaan luovuttu.
Maito. Se alkaa paukua hyvin. Opeta se tulee. Ei oo.